stop. Uusi Spiffer Duster on nyt täällä. Se sieppaa pölyn täältä ja täältä. Jopa vaikeapääsyisistä paikoista. Spiffer Duster on kevyt ja joustava, joten se ulottuu kaikkialle. Sekä suuriin että pieniin paikkoihin. Pehmeät ja ilmavat kuidut poistavat pölyn. Voidaan käyttää uudelleen jopa 5 kertaa. Uusi Spiffer Duster. Kolumbus Hintavahti pitää huolta, että puhut edullisesti. Puhelut 6,9 senttiä minuutti. Ja uuden Kolumbus-liittymän avaajalle 50 eurolla puheaikaa. Tilaa Kolumbus numerosta 0800 464 000. Italiassa meitä odottaisi nyt kotona herkullinen pizza. Kotitekoinen pizzataikina, mehukasta tomaattikastiketta ja runsaasti täytettä. Ihanaa, että voimme nauttia siitä myös täällä. Casa di Mamma. Yhtä perinteinen kuin kotona tehty. Emmy ja Golden Globe -voittaja. World is our oyster and we're gonna suck that bitch down with a champagne chaser. Muodon vuoksi syyskuussa Maikkarilla. Esittelemme heidän Showless Mentolin, joka saa olon tuntumaan raikkaalta. Se poistaa hilseen 100% ja saa aikaan jääviileän tunteen. Se on viilein tapa päästä eroon hilseestä. Älä anna hilseen estää jotakin kaunista. Kuinka nojatuoliin pääsee? Ryömin nelinkontin tuolin luo. Ota tukeva ote tuolista ja nouse seisomaan. Sitten ei kun kiipeämään. Se ei ole ihan helppoa. Mutta se auttaa ymmärtämään, kuinka uusi Pampers Active Fit on nyt entistäkin parempi. Se imee nesteen nopeammin kaikissa asennoissa. Täydellinen liikkumavapaus. Sen tarjoaa uusi Pampers Active Fit, joka imee nesteen nopeammin kuin mikään muu johtava vaippa. Sitten tarvitseekin enää laskeutua tuolilta. Vanhat kertoo. Nyt jos koskaan kannattaa uusia kodinkoneita. Tyylikkäät ja tilavat ruuselleen jääviile- ja pakastinkaapit yhteisintään vain 1090 euroa. Näyttävä ja tyylikäs 10 kupin Krups kahvinkeitin nyt vain 49 euroa. Se nyt vaan on tyhmää maksaa liikaa. Täydellisiä herrasmiehiä. Kelmien kerho. Tänään 9:00. Maikkarilla.